The donkey told the tiger, "The grass is blue." The tiger replied, "No, the grass is green." The discussion became heated and the two decided to submit the issue to arbitration. So they approached the majestic lion. As they approached the lion on his throne, the donkey started screaming, "Your Highness, isn't it true that the grass is blue?" The lion replied, "If you believe it is true, the grass is blue." The donkey rushed forward and continued, "The tiger disagrees with me. He contradicts me and he annoys me. Please punish him." The king then declared, "The tiger will be punished with 3 days of silence." The donkey jumped with joy and he went on his way, content and repeating, "The grass is blue, the grass is blue." The tiger asked the lion, "Your Majesty, why have you punished me? After all, the grass is green." The lion replied, "You've known and seen the grass is green." The tiger asked, "So why do you punish me?" The majestic lion replied, "That has nothing to do with the question of whether the grass is blue or green. The punishment is because it is degrading for a brave, intelligent creature like you to waste time arguing with a fool. And on top of that, you came and bothered me with that question just to validate something you already knew was true." The biggest waste of time for all of us is arguing with the fool who doesn't care about truth nor reality, but only the victory of his or her own beliefs. Never waste time on discussions that make no sense. There are people who, for all the evidence presented to them, do not have the ability to understand. Others are blinded by ego, hatred, and resentment, and the only thing that they care about is being right, even when they aren't. When ignorance screams, intelligence moves on. The moral of this story is, do not argue with a fool. Perheen kanssa matkalla tuonne Huoreisin markkinoille. Ilmeisesti tosi edullista ostettavaa siellä kaikki mitä on. Ja bussi mitä tää maksoi 11 pesoa. 50 senttiä. Siinä on vissiin jonnin verran matka. Ja tämmösiä, mitä mä kuvailin sitä bussia. Tämmösiä vanha-aikaisia busseja. Ihan hyvä meininki. Aikainen aamu. Täällä alkaa olla niin kuuma, että sitten kun se menee keskipäivälle, niin siellä sitten on vähän liian kuuma. Kävellään sinne markkinoille päin, kun jätiin bussista pois. Tää on aika tämmöset perus neighborhoodia, mitä ihan Mazatlanissakin on ja mun mielestä on niin kuin Meksikossakin. En tiedä, onko tää illalla millainen alue. Ilmeisesti tää Mazatlan on kuitenkin melko turvallinen paikka. Vaarallisin paikka Meksikossa taitaa olla se Tijuana, se rajaylityskaupunki siellä Kaliforniassa. Tässä tietysti nämä narkokset ja siellä on se rajaylityskauppa on niin tosi kova. Siellä eniten tapahtuu kai kaikkea väkivaltaa ja sitten tietysti Mexico Cityssä. On hauska, kun täälläkin on näihin muihin ekspatteihin törmännyt, niin yksi perhe Kanadasta, vanhemmat on entisiä niin kuin armeija palveluksessa olleita ja saa vissiin armeijan eläkettä. Ja on hienot autot, ja joiden arvot on siis useita kymmeniä tonnia kappale. Ja täällä elää sitten vuokratussa paikassa, missä on uima-allas ja puitteet kunnossa. Heillä on pari skidia ja lapset ei oikein sopeutunut. No, nääkin on ihan sillä lailla tietävä pariskunta, tietää maailman menosta ja näin, mutta ne on unohtanut sen, että sä menet ulkomaille, niin sun pitää tutustua ihmisiin. Ne on täysin introvertteinen lapset, ne ei uskalla tehdä mitään, niiden vanhemmat ei anna niitä tehdä mitään.
Niin että sä nyt voi mennä vieraaseen maahan sillä asenteella, että se vieras maa niinku rupee paapomaan sua. Tulit itse isoilla masseilla, kun täällä niinku kumminkin köyhyyttä vaikka kuin paljon. Se on niinku se vastuu, mitä vanhemmilla pitäisi olla, niin se pitäisi olla aika paljon isompi. Ja tässä me tullaan oikeastaan aika kokonaisvaltaisesti asioihin. Niin. Ja nyt kun on tää transgenderöinti sun muu ihan villinä ja kouluissa ja niin edelleen, niin tuntuu ihan käsittämättä, että semmonen voi mennä läpi jollekin vanhemmille. Et kuka sallii semmoista tarjottavan niin kuin omille lapsille? Moni vissi sallii. Ei uskalta haastaa sitä auktoriteettia, mikä nyt sitten on valtio, joka sitä puskee. Se on niin iso haitallinen teko sun lapsille ja koko yhteiskunnalle. Ja jos ei siihen nyt sit uskalla sanoa mitään vastaan, niin en mä tiedä, pitäisikö olla edes vanhempi, jos ihan suoraan sanotaan. Tässä on niin paljon semmosia asioita, millä hyökätään nyt perhearvoja kohtaan. Lännessä, myös täällä Meksikossa on ruvennut sitä näkymään. Kyllä se niinku vaatii vähän semmoista kasvua niinku henkisesti ihmiseltä, että se uskaltaa vastustaa ihan selkeitä sairauksia, mitä tähän on nyt niinku kulttuurimarxistit iskineet tähän, tai satanistit tähän maailmaan. Ilmeisesti tää huore siis pitäisi olla kokonainen kaupungin osa täynnä niinku tämmöstä, tämän tyyppistä markkinaa. Täällä on myös Mazatlanissa on semmonen, onko se nyt sitten Forbidden City vai onko se Lost City. Se on semmonen paikka, missä ei hirveesti kuvausta kannata harjoittaa, että toivottavasti se ei oo tää huoresialue. Mutta ei se mun mielestä oo. Siellä niin sanotusti kaikki käy. Mut siellä ei paljon kuvailla. Ja on silti NS-kaupungin turvallisin alue liikkua. Siitä on vetää johtopäätökset, ketkä sitä pyörittää sitä aluetta. Ja siellä se on tehty lailliseksi se puuhastelu, mitä kaikkea siellä tehdään. Mä oon vaan kerran mennyt autolla siitä läpi, ettei mulla mitään tarvetta sen muuten mennä. Tällästä on. Täällä on ihan hienoa. En tiedä mitä myy tai mitä tiedottaa. Avokado ne myy tolleen ja vettä ne tuo tolleen noin, niin Sky-yttimet soi. Ne kerää myös vanhoja kodinkoneita ja sänkyjä tolleen noin. Näitä pelisaleja täällä on paljon. Pelisalibisnes on ilmeisesti täysin narkojen hallussa täällä. Ja siinäkään mitään. Pysyn vähän niinku tavallaan turvassa. Että voi uhkapeliä harjoitella, jos sitä haluaa. Mehän mennään sokkona täällä, että me ei ole täällä huoresis oltu ennen täällä markkinoilla. Täällä alkaa jossain vaiheessa vaan semmonen iso alue, missä sitten on. Ja kyllähän täältä tätä näyttää olevan. Kattoo vähän itsellekin shortseja ja vaatetta. Ei tullut vuosi ostettu mitään uutta, ei Suomessa eikä maailmalla. Ja kun ne on vaan murto-osa hinnoistakin täällä, että sitä ruvetaan kattelemaan nyt. Buenos días. Täällä on näitä koiria vähän joka puolella. Siellä on katolla 5 koiraa. Tänne näkyykö ne hyvin? Iso haski ja 3 pienempää. Ha ha ha!
legendaariset meksikolaiset kattokoirat, niitä on joka puolessa. Käy rohkeasti katsomaan vaan. Hintatasossa täällä näissä palvelutöissä, niin eilen korjautin kahdet sandaalit, mitkä piti liimata kiinnittää ja yhdet uudet kengännauhat ja töineen kaikkineen, niin 50 pesoa, se on sellainen 2,5 euroa. Olisikin semmoinen puoli tuntia vajaa puuhasta niiden kanssa. Täältä pitäisi saada aika edullisesti sitä tavaraa, mitä tarvii. Vaan kehottaa löytämään eri maissa noin kirppotorit ja tällaiset torit. Saat hyvää kamaa. Nykyään ei tehdä niin hyvää tavaraa, mikä säilyy, kestää. Vanhat työkalut esimerkiksi, mitä löydät täältä. Mä nyt en ole itse mikään käsityöekspertti, mutta se idea. Saat paljon halvemmalle, etkä maksa turhanpäiväisille firmoille turhanpäiväisistä asioista. Siinä on pari chihu, ja siinä toisella on hattu pääsi. Tuommoinen armeijan tukikohta, me ollaan sen muurien tässä ulkopuolella. Meillä on iso alue tossa. Ei.
Näkyy nuo tornit. Tästä sitä näy enempää. Hola, señor. Por favor, pantalones para mí. ¿Para ti? Sí, ¿cómo estos? Ah, chores. Sí, chores. Es 34. No sé, posible. 34, sí. ¿Mi esposa? Pitää laittaa kamera pois, taasko? Kokeillaan. Markkinoilta löytyy kaikennäköistä ostettavaa, tyynyjä ja paitoja ja uimahousuja ja sortseja. Ihan kiitettävän edulliseen hintaan. Täällä on tää paikallinen AA-kerho. Autokorjaamo on vieressä siinä. Huikean lämmin päivä. Täällä on auringossa aika tuskasta olla toi. Siinä on Tekate, tai täällä on baari toi. Joo, Tekate on tommonen olutmerkki. Brutaalin kaunista. Ja meteli tulee. Jos on musiikkia, niin hyvä, jos on prätkämistä otettu äänenvaimentimet pois, niin se parempi näiden paikallisten mielestä. Musiikki soi yötä päivää, tai äänet tulee yötä päivää. Se niin kuin ikinä voi olla varma, että ei ole mikään, että hiljaisuus tulee yhdeltä toista. Tämä nyt tuonne varjoon kävelee, tässä on turha kuuma. Sunnuntai-päivä, täällä on tää pyhä pääsiäisviikon viimeinen päivä, taitaa olla yksi tärkeimmistä päivistä siinä tää sunnuntai. Hola, buenos días. Sillä että alkanut täältä vähenee länkkärit, jotka on käytännössä kanadalaisia ja jenkkejä, jotka tulee talveksi tänne. Sinne menee kesäkuukausiksi. Siinä vähän prätkää taas. Niin menee sitten kesäkuukausiksi takaisin sinne kotimaihinsa. Niin täällä on vähän muuttunut tää demografia enemmän meksikolaiseksi. Ja nyt se muutos oikeastaan tapahtuu. Tulee sitten uudelleen lokakuussa. Niillä on täällä yleensä toinen asunto ja sitten on siellä omassa maassa niin vähintään nyt toinen asunto. Tää on hyvin hyvin meksikolaista tää. Kaikki täällä. Ne duunailee täällä prätkiä autoihin. Miltei kaikki osaa, paitsi suomalainen rikko ei kyllä osaa korjata valitettavasti autoja ainakaan vielä. Prätkälläkään en ole ikinä ajanut. Joitain puutoksia on kokemuksessa.
Täällä on vielä näitä vanhoja puhelinkioskejakin. Suomessa nää taisi hävitä 2000-luvun alussa. Nyt meidän tehtävä on löytää bussi takaisin tonne meidän asuinpaikoille. Tämmönen vartimatka. Terve. Täällä Meksikossa on koko ajan jonkunnäköistä kinkeriä. Ja nyt täällä Mazatlanin kaupungissa niin toivottavasti kuuluu, ettei tuuli vie kokonaan tätä. Mutta niin, täällä on moottoripyöräfestivaali ja niillä on kulkue kohta. Ja täällä on erinäköistä prätkää menee niin ympäri ämpäri tän viikonlopun ollut. Se kuuluu tähän meksikolaisen meininkin, että jotain juhlia on koko ajan. On ne sitten perheen sisäisiä tai tämmösiä isompia, mitä kaupungeilla, eri kaupungeissa, missä mekin ollaan oltu, niin vietetään. Mä laitan enemmän kuvaamaan niitä ja mennään tuohon rantakadulle. Täällä on tosi kaunis ja lämmin päivä tänään muutenkin, että ihan hyvännäköistä fiiliskuvaa keväiseen Suomeenkin. Täällä on juhlameininkiä on koko ajan. Puolitoista kuukautta sitten täällä oli se maailman kolmanneksi suurin karnevaali. Eli tää rantakatu, mikä on nytkin tää pääestradi. Sitten kuukausi sitten oli tämmösten vanhojen amerikkalaisten tai semmoisten fiksattujen autojen festivaali. Sama teema kuin nytkin. Nyt on vaan prätkiä ympäri niin kuin Etelä- ja Pohjois-Amerikkaa. Siellä on noita jotain huvipurasia kanssa tullut katsomaan tuohon Lahdelle. Yritetään tästä jonkunnäköinen kompilaatio saada kuvattua. Ihan vaan, että varmaan videokin osittain vähän liittyy siihen, että Suomessa on nyt alkanut erilaiset vainot, niin täällä ei semmosia vainoja mun korviin tullut. Siellä on vapaveljekset ja sitten Mikon puoliso ja sitten joku neljäs kaveri niin on joutunut poliisin käsittelyyn jostain syystä. Niin mä yritän nyt vähän tuoda tätä fiilistä, että elämä on muuallakin kuin Suomessa. Ja sitä kannattaa ihan virallisesti harkita kyllä mun mielestä itse kunkin. Eli tää elämänlaatu täällä näin, niin tää on mun mielestä ollut paljon parempaa sen 10 kuukauden aikana. Se tuli välittömästi, kun tänne tultiin, että nyt on kivempi paikka olla. Ja aluksi me ei oltu missään merenrannalla edes, eikä me välttämättä jäädäkään merenrannalle, mutta 5 kuukautta elettiin vuoristossa ja nyt sitten 5 kuukautta eletty täällä Tyynemeren rannalla.
lämpötila on ehkä jossain 3-5, kello on 4 iltapäivällä. Alkaa olla sillä aika lämpöinen, sitten kun tässä tulee vähän enemmän kesää, niin sitten taitaa tulla 40 asteeseen vähän kosteutta liikaa ainakin tänne Mazatlanin kaupunkiin, että se ei ole mukava enää liikkua tietysti, mutta tähän, jos se maksimissaan jäisi, niin hyvin täällä pärjäisi. Kulkuen, joo. Mä en tiedä, tuleeko tää virallisesti vielä tästä jotenkin, mutta kello on nyt 4 ja kyllähän tässä näitä prätkiä menee. Juhlitaan sitä, no, vapauden tuntua yksinkertaisesti. On niin kovin äänillä. Kypäriä käytetään. Muutamalla on kypärä. Suuremmalla osalla ei ole. Kyllä eli kovaa voi kaatua. On tosi hyvin. Tässä menee jotain poliisen välistä. Kyllä. Kaatuu tosi hyvin. Siinä voi käydä köpelösti, joo. Meidän kohdalla just joku kaatuu. No toivottavasti ei kävisi niin. Se nähtyy, että se voi olla
vähän toi kuuspyöräinen. Tulee hyvä fiilis tästä vapauden menissä. Tulee tosi hyvä fiilis. Tuntuu. Siellä joku pappismies heittelee pyhää vettä näiden prätkien päälle. Täällä on kyllä hyvä sakki, että se on ihan sama missä sä juttelet, niin täälläkin jutellaan. I'm talking to the camera in Finnish also. But I'm explaining that wherever we are, there's really nice people, Mexican people. Con mucho gusto. Bienvenido a México. Gracias. Joo, täällä on tosi ystävällistä tää touhu, että se on niinku järjestäin, missä vaan on. Ainakin mulle sopii tää latinomeenikin niinku paljon paremmin. Se itekin on semmonen suulaskaveri kuitenkin. Menee tommosia vähän tykippiä poliisiautoja täällä. Niissä on kunnon kanunat. Loppu perseily aika nopeasti, kun tollasia autoja rupee tulemaan. Ei sinänsä mitenkään hyvänä asiana sitä pitäisi, mutta juo pisseen tuolla noin.
edessä ja kuski vetää pisseen ja koko perhe.